Eli nyt kun me lähdetään muuttamaan, niin tällä kertaa me tehdään muutto itse. Tämä oli siis 50 €, ja mä ajattelin, että ei ole todellista. Mä en voi todellakaan maksaa 50 € jostain tällaista joulukalenterista. Myös Millis saa joulukalenterin tänä vuonna. Ja mieltä sä nyt päiväkodista? Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me käydään tutustumassa Tomaksen uuteen päiväkotiin ja fiilistellään vähän näitä muuttojuttuja. Nimittäin me saadaan avaimet 2 päivän päästä. Aatelkaa! Apua! Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Otavan kanssa. Nimittäin meidän perhe on todellisia ryhmähau-faneja ja esittelen tällä videolla muutaman uuden ryhmähau-kirjan. Täällä on niin pimeä, että Tommi laittaa meille lisävaloa, että me voidaan kuvaa meidän My Day-video. Tällaista on tää talvella kuvaaminen Suomessa. Mut hei, me voitais ehkä eka lähteä sinne Lahteen. Me käytiin pari viikkoa sitten Lahdessa tutustumassa Tomaksen uuteen päiväkotiin, ja me voitais ihan ekana hypätä nyt sinne Lahteen ja katsoa, että miten se meni. Mihin me mennään? Mä oon kyllä tuttu paikka. Mä oon alapuolella. Me mennään Lahteen kulta. Mennään katsoa sen sun päiväkotiin. Mennään tutustumaan sinne sun päiväkotiin. Mutta... Me ollaan. Me ajettu tätä aika monta kertaa ja jatkossa ajetaan aika usein. Mutta ei ajeta. Ei ajeta. Ai ei ajeta. Kui? Me ollaan ajettu ikinä. Tästä me päästään meidän uuteen kotiin. Tää on se tie. Tomas kerää näitä tällaisia isosilmäisiä pehmoleluja ja me ollaan metsästetty nyt jonkun aikaa semmoista papukaijaa, mutta ei löydy täältäkään. Niin mitä sä tuli Hesestä jossain vaiheessa lahjaksi vanheluksi. Niin aina hyvän mahdollisuuden tullen me käydään niitä kattelemassa eri kaupoista, mutta ei ole täälläkään. Ei ole näkynyt papukaijaa. Tultiin syömään ja ajateltiin, että ootelleessa voi lukea vähän kirjaa. Millisellä on annettu? Ootko lukemassa tätä ennen? No niinpä. Olisiko tavallaan RRX? Villikatti, tämä pitää mennä, mutta nähdään näytöksessä. Villikatti on pääsee taas vauhtina tekemään ilmassa 2 sivua. Hei, äitillä on täällä kans kurkku, minkä mä voin antaa Milalle. Sulla meni niin hyvin se päiväkotiin tutustuminen, että sä saat pienen palkinnon siitä. Jee. Jee, kumpi käsi? Tuo. Kyllä. Tossa. Mennään tää Islalle. Mennään tää Islalle. Mennään innotus. Ilmeisesti oli mieluisa. Äiti haluaa pelastikkaa. Äiti kato. Joo, kato vaan. Häkin. Wow. Tää on Marsu siitä tarinasta. Tarvitko apua? Ei. Hän haluaa itsenäisesti avata sen hampailla. Jos siis ihan okkaa tästä toisesta kummasta. No niin, hyvä. Mitä muut siellä on? Mitä muit paloja? Palapeliä? Tämä. Oh, sit tosta voi lukea aina vierestä jonkun. Joo. Hei. Toihan on ihanan näköinen. Ihan täällä, nyt voidaan lukea tää kirja ja availla näitä. Oh, nyt. Tällaisenhän voisi antaa joululahjaksi jollekin. Mulla on jo se. Niin, sä et nyt tarvi joululahjaksi tällaista, kun sulla on jo. Mitä mieltä sä nyt päiväkodista? Hyvää. Mitä siellä oli kivaa? Äitikaa olevien. Rokos. Onko sun nenä tukossa vielä? Joo. Tämä menee tähän. Niin menee. Hyvä, mä voin pitää kiinni siitä. Noin. Mikäs tohon viereen menee? Vaatekaapit on meillä kokonaan sille, että me ei olla pakattu vielä mitään täältä. Mä ajattelin samalla käyn näitä vähän läpi, koska me alkaa muuten stressaa nää. Mutta tosiaan käytiin siellä päiväkodilla ja se oli sun yksityinen päiväkoti. Meidän lapset on tähän asti aina ollut Helsingin kaupungin päiväkodissa, eli kunnallisessa päiväkodissa. Ja jännitti vähän, että miten se on erilainen, onko se erilainen. No eihän tosta, niin kun tosta käynnistä ehkä nyt saanut vielä sellaista ihan selkeät kuvaa, että onko se kauhean erilainen. Ainakaan, siis ei missään nimessä ainakaan huonolla tavalla. Mutta yksi mikä siinä oli poikkeava oli semmoinen, että siinä on niin kun sovellus. Minkä kautta kommunikoidaan ja varataan niin kuin päiviä ja muuta, mitä tuolla Helsingin kaupungin päiväkodissa ei ollut. Ja se vaikutti sillä sopivan pieneltä, kivalta. Kaikki aikuiset oli tosi mukavia siellä.
lapsia oli silleen sopivasti. Tomas tykkäsi siitä, ainakin vaikutti tykkäävän, toki häntä jännitti tosi paljon. Mutta siis ihan älyttömän hyvä fiilis jäi. Ja me nyt laitettiin sinne heti ilmoitus tai hakemus myös niin kuin Millikselle. Että hän aloittaa ensi vuoden elokuussa päiväkodin. Niin laitettiin samaan päiväkotihakemus, että hän pääsisi kanssa sinne. Siellä alueella oli päiväkodit todella täynnä. Mä soittelin muutamankin päiväkotiin, mutta tosi täyttä siellä on. Että tonne nyt onneksi oli sit paikka ja saatiin sieltä paikka. Ja piti hakea sitten semmoinen palveluseteli. Se oli uutta meille. Voitko kommentoida asiaa? No mulla ei hirveästi kommentoitava, kun sä hoidit sen. Et sä hoitunut mitenkään sitä? Aika vähän. Mä olin henkisenä tukana. Tiedätkö sä, mikä se on kuitenkin? Tiedä. Mä kun elohiiri silloin. Tiedätkö, mikä se on? Mut siis, joo, palveluseteli piti hommaa ja se saatiin. En mä tiedä, onko siinä mitään, varmaan kaikki saa sen. Niin, kyllä. Jee! Yeah. Oh god. Tähän vaatteita mä jättäisin itselleni. Mä voin kaikki mun vaatteet pakata. Selviäisinköhän mä selviin varmaan 3 outfitilla. Jos mä tämän 3 eri asua, niin mä selviin sillä. No sä voisit ainakin ehkä katsoa, että mistä voit luopua kokonaan. Joo, niin voisin. Mitä mä nyt käyttänyt täällä asuisi kertaakaan, niin voisi olla aika semmoinen hyvä liittyy. Mä voisin vähän näyttää, että miten meillä on edistynyt tää pakkaaminen. Päästet äkkiä pyykit pois. Tää työhuoneeseen pinottuneita laatikoita. Niitä on aika hyvä läjä siellä. Sitten täällä on lisää. Käytiin hakemaan 20 laatikkoa lisää. Sitten makuuhuoneessa on pinovaatteita ja sen päällä on laiteltu pyykkiä. Pitäisi laittaa nekin vaatteet. Mitä oli pino? Pyykkiä. Mitä mä sanoin? Laatikon täyden päällä on vaatteet. Mitä mä sanoin? Pinovaatteet, aika paljon pyykkiä. Oikeasti. Pinolaatikoita. Sitten täällä eteisessä on laatikoita. Laatikoita. Ja Tommi. Ei täällä aika tämmöistä kaoottista. Joka paikka on pinottu jo. Joka paikka on pinottu, mutta ihan sikana on kyllä vielä niin kuin oikeasti pakattavaakin. Taitsi, että no, tohon tuon peiton. No hetkellisesti. Eli nyt kun me lähdetään muuttamaan, niin tällä kertaa me tehdään muutto itse. Ja vuokrataan sitä varten rekka. Meillä on kaveripiiristä löytyy kuski, joka tulee ajaa sitä. Ja rekka tosiaan vuokrataan ja sitten kannetaan itse. Meillä on suunnitelma tehtynä kyllä siihen. Niin, et ennen kuin rekka tulee, niin ruvetaan kantaa laatikoit tulos tuonne eteen. Joku jää sinne vahtimaan, että voidaan heti rupeaa vaan nostelemaan rekkaan niitä. Ja rekan perä täyteen laatikoita ja sitten isot tavarat. Ja toivottavasti selvitään yhdellä reissulla. Niin ei tarvitse ajaa sitä parisataan kilsaa turhaa. Ei herra jumala. Tää ei oo mun vika. Oliko toinen kissa, jos vetää? No näköjään. Apua. Totta, peilin takaa tulee näitä. Oi, oi, oi. Meillä on näitä tauluja täällä, mitä meillä on laitettu täällä seinällä, niin ne on ollut tuolla säilytyksessä. Ei hitsi, nää pitää pyyhkiä, ne on ihan pölysiä. Mm. Tommi jatkaa tuolla taustalla noiden taulujen pakkaamista, mutta mä ajattelin, että mä voisin tässä kohtaa esitellä noi lasten joulukalenterit. Tänä vuonna nämä ei ole heille mitenkään yllätyksiä, vaan he tietävät, ja he ovat itse valinneet siis nämä joulukalenterit. Tänä vuonna mä en kerennyt tehdä heille itse. Yleensähän mä oon tehnyt itse jonkinnäköisen, mutta nyt mä en kerennyt. Joten he sai kaupasta valita itse, ja nyt mä esittelen, että mitä meidän lapset saa myös Millissaa joulukalenterin tänä vuonna. Okei, kaikki lapset saa aivan erilaiset. Eli me lähtiin siitä lähtökohdasta, että haluuks lapset herkkukalenterin, eli suklaakalenterin tai karkkikalenterin, vai lelukalenterin. Ja Isla valitsi suklaakalenterin. Hän bongasi tämmösen M&M's, It's Friends, täältä tulee jotain. Jotain tuollaista erilaista. Suklaahässäkkää. Tää on tosi iso ja täältä tulee sitten jotain tämmösiä patukoita tai sitten yksittäisiä karkkeja. Täältä näkyy takaa, että mitä täältä tulee. Pari tollaista pussia, patukoita, suklaakarkkeja. Semmonen. Sitten Tomas halusi lelukalenterin ja hän valitsi tällaisen dinosaurus Jurassic World. Mitä mä sanoin? Jurassic
Tommi nauraa totaalista Jurassic World -kalenterin. Ja tää oli siis 50 €. Ja mä ajattelin, että ei ole todellista. Mä en voi todellakaan maksaa 50 € jostain tällaista joulukalenterista. Mutta mulle kiitos oli Black Friday. Ja tää oli alennuksessa, joten ei tarvinnut maksaa ihan noin paljon. Ja siis tässä ei ole mitään kuvaa, että minkälaisia nämä jutut täällä on. Mutta tässä lukee jossain, tuolla edessä lukee, että sieltä tulee yksi tyyppäröinen, 19 dinosaurusta ja 10 niinku accessories, eli jotain tällaista oheishässäkkää. Ja mä toivon, että olisi kiva. Dinosaurukset on tällä hetkellä aika iso juttu hänellä, että nämä olisi oikeasti semmosia kivoja eikä ihan niinku totaalista krääsää, mitä mä vähän pelkään. Mutta katsotaan, toivottavasti tämä on positiivinen yllätys. Ja sitten meidän Millis, pitäähän hänelläkin olla joulukalenteri. Kaikki, kato, sisarukset avaa joulukalenterin, niin varmaan hänestäkin olisi ihanaa. Okei, ehkä tämä enemmän mulle ja Tommille. Meistä ihan näin, kun Millis avaa joulukalenterin, mutta normaalisti mä olisin tehnyt. Että mähän olen kaikille noille tehnyt silleen, niin kuin, kun ne on ollut pieniä, niin kalenterin. Mutta nyt Millis saa piltin joulukalenterin. Eli tämä on tämmöinen iso. Täällä on niinku isoja luukkuja, mihin mahtuu pieni käsi. Ja täällä tulee kaiken näköistä. Ainoa, tässä lukee, että tämä on niinku alkaen 1V, mikä johtuu siitä, että täällä saa ilmeisesti 3 tällaista patukkaa, mitkä on niinku 1-vuotiaasta alkaen. Mutta Milalla on siis tosi paljon hampaita jo, niin hän kyllä varmasti selviää niistä patukoista jo tässä vaiheessa. Ja sitten näähän säilyy tosi hyvin. Että hän on ensi viikolla 11 kuukautta. Niin, näin se vauvavuosi vaan menee. Ei oo enää vauvaa meillä kohta. Hyvä, sä eläydyt sieltä taustalla. No onhan nyt tietynlaan kriisi. Niin, mekin ollaan vuoden vanhempia taas. Mut joo, tämmönen ihana pilti. Mun mielestä on niin söpöä, että tommoselle pikkusillekin on tämmönen oma kalenteri, niin hän saa sitten tämän. Semmoset. Ei ollut salaisuuksia tänä vuonna, mutta tosi kivat. Joo, yksi uusi kirja vielä. Palkinto! Onko kaikki kirjat palkintoja? Joo. Voi lukea. Tämä on meidän perheen ryhmähaufani, niin kuin kaikkein isoin. Saanko näyttää nopein? Tää on tämmönen kirja, tää on tällaisia erilaisia sanoja. Me voidaan vähän harjoitella. Sä kyllä tiedät nää kaikki. No en mä tiedä, tiedät sä postilentokone. Tuulipussi. Tää on niinku tämmönen myös sanaopetuskirja samalla. Et täällä on kaikkea tällaista. Nyt joo, ruvetaan lukemaan. Ei oo enää montaa päivää muuttoon. Ihan just saadaan avaimet. Itse asiassa me saadaan avaimet samana päivänä, kun tää video tulee ulos. Siis aivan ihanaa. Mä malta oota, että me päästään kuvaa teille uusia videoita uudessa kodissa ja ylipäätään esittelee teille se koti. Ja itse asiassa seuraava video, mikä meille tulee ulos, on meidän uuden talon esittely. Siis me ollaan niin innoissamme, että tätä on nyt odotettu monta kuukautta, että päästään muuttamaan. Nyt me ihan oikeasti päästään muuttamaan ihan muutaman päivän sisällä. Että aivan älyttömän hyvä fiilis. Niin hyvä fiilis. Mä niin innoissani. Nyt kannattaa tilaa kanava, jos et ole tilannut, että missään meidän videoita uudesta kodista, uudesta talosta, meidän talosta. Apua! Meillä on oikeasti talo ja me muutetaan sinne. Siis mä jotenkin vieläkään pysty käsittämään tätä. Paina videolle peukkoa, jos oli kiva nähdä meidän tällaisia fiiliksiä, viime fiiliksiä tähän muuttoon liittyen. Ja kommentoi video alle, että mitä sä haluaisit nähdä siihen uuteen taloon liittyen. Onko joku videotoive, mitä sä toivoisit, että me tehdään? Olisi tosi kiva kuulla. Ja me nähdään seuraavalla videolla meidän uudessa kodissa. Moi moi! Saatko takittaa? Jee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 e
Hyvä.